Kiitoksia kutsusta. Mä tosiaan olen ylilääkärinä sosiaali- ja terveysministeriössä. Olen ollut siellä aika pitkään, mutta näissä lasten ja nuorten ja LAPE ja OT-asioissa mä aloitin vuoden alusta. Ja tarkoitus olisi kyllä sitä tehdä sitten sillata sinne seuraavaan tähän tulevaan soteen. Mutta että nimiä ei ole vielä paperissa, että elämme jännityksen aikoja. Mut Nannan kanssa vähän teille avataan tätä osaamis- ja tukikeskusten rakennetta, mitä me tällä hetkellä tiedetään. Ja mun pitäisi siinä lähteä. Onko tämä se uusi vai vanha? Joo, no ei siinä mitään. Siinä oli ihan pari asiaa, jota mä tässä siinä vähän piilasin tuossa matkalla tänne. Mutta Nannan kanssa vähän käydään läpi sitä, että missä me nyt ollaan. Ja tosiaan niin lähden sieltä vähän kauempaa siitä, että mikä tämä OT-keskus oikeasti on, miksi sellainen on, miksi sitä on lähdetty rakentamaan. Ja lähtökohta on se, että se on integratiivinen palvelurakenne. Niitä on tulee olemaan 5 kappaletta Suomessa, eli siis näissä sote-yhteistyöalueilla olisi kaikissa tällainen OT-keskus, jossa niin kun, tuotetaan ja varmistetaan sitten tällaisia palveluita, joita ei kaikkialla saa, joita pitää keskittää sen vuoksi, että ne on niin kompleksisia tai vaaditaan niin paljon eri alojen erityisosaamista, että niitä ei vaan pienissä maakunnissa ole olemassa. Ja tosiaan se osaaminen on usein sellaista, että sitä niin kuin tavallaan puhutaan harvinaisesta asiasta, että niitä ei tavallisen sosiaalityöntekijän, terveyskeskuslääkärin tai muun kohdalle oikeasti niin kuin tule vastaan, kun mahdollisesti kerran elämässä ja silloin sitä välttämättä sitä erityistietoa ei ole. Mutta OT-keskuksen on tarkoitus tehdä myös sitä työtä näiden perhekeskusten ja mun erityispalveluiden kanssa, että se ei tee sitä kuitenkaan yksin ja isoloituna. Ja se on myös sitten toiminnaltaan erilaista kuin mitä tähän saakka ollaan koettu sosiaali- ja terveydenhuollossa. Nämä rakenteet perustuvat sille toiminnalle ja sille ajatukselle, että mikä on se OT-keskusten tehtävä. Ja sitä on kehitetty sitten tällaisissa OT-työrukkasissa, jossa Nannakin on ollut hyvin aktiivisesti mukana. Ja siellä on eri puolilta Suomea, eri yhteistyöalueilta ollut ihmisiä sosiaali- ja terveydenhuollosta. Siellä on ollut ihmisiä sitten rikospuolelta. Siellä on ollut myös VIP-verkostoista, eli siis opetuspuolelta ihmisiä. Siellä on käyty yhteistä keskustelua suunnilleen kerran kuukaudessa. Ja vähän näistä eri aiheista, joita on sitten käsitelty ja koitettu hakea niitä erityisiä asioita, mitä pitää keskittää sinne OT-keskuksiin. Ja tähän on ollut sitten oma erityisrahoituksensa, joka nyt on sitten vuodenvaihteessa loppumassa ja me ollaan miettimässä niitä jatkoja sitten, että miten tätä työtä jatketaan. Emmehän ole mitenkään niin kuin päätepisteessä, ei meillä ole vielä ihan selkeää rakennetta, eikä tosiaan kun ei ole maakuntiakaan, niin odotellaan tässä sitä, että mitä sieltä eduskunnasta ulos tulee. Mekin, ja ollaan ihan siis näiden mediatietojen varassa osittain. Että tosiaan kaikki nämä yhteistyöalueen maakunnat ovat mukana suunnittelussa, että me mietitään näitä valtakunnallisia asioita siellä sosiaali- ja terveysministeriössä ja te mietitte täällä, että miten tässä Pirkanmaan alueella tai sitten tässä yhteistyöalueella, niin miten nämä asiat toimii. Tavoitteena, siis meidän kohderyhmä, me ollaan vähän mietitty sitä, että se asiakaskunta vastaa noin niin kuin 1% väestöstä. Me puhutaan pienestä ryhmästä, mutta me puhutaan sellaisesta ryhmästä, jotka nyt ovat jo siellä sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaina, jotka vastaa sitten, muistaakseni oli 18% sitten niistä kustannuksista, mitä niin kuin tällä hetkellä
vaaditaan heidän hoitonsa ja huolenpitonsa toteuttamiseen, että ei puhuta mistään ihan pikkuasiasta. Ja nämä ihmiset on jo olemassa ja ne kustannukset on jo olemassa ja on suuri vaara, jos me ei hoideta tätä asiaa hyvin, niin tämä summa vain kasvaa. Ja keskittäminen mahdollistaa sen, että saadaan nämä erityisosaamiset yhteen ja sitten sillä lailla pystytään niin kuin saamaan sellainen kunnon kokonaisvaltainen hoito oikeaan aikaan. Ja silloin, jos me pystytään siinä, mikä ihmeen piippi täällä? Okei, joo, ei mitään, joo, onneksi, joo. Niin, sitten ajatuksena on, että silloin, jos nämä pystytään nivouttamaan hyvin yhteen, niin silloin perus- ja erityistasolla niin vapautuu resursseja, kun sitten taas näihin vaikeisiin tilanteisiin saadaan aika apua ja me ehkä pystytään myös sitten säästämään niitä kustannuksia, mikä on yhteiskunnan etu ja mikä on näiden kaikkien maakunnan etu. Ja sillä lailla niin kun pystytään saamaan niitä nyt jo sidottuina olevia resursseja sitten siis ihan muuhun käyttöön. Ajatus on se, että ei välttämättä se asiakas liiku siellä niin kuin paikalta toiseen, vaan nimenomaan koitetaan saada niin kuin asiat yhteen. Ja esimerkiksi olen kuullut suunnitelmia Pohjois-Suomesta, jossa ne tosiaan ne etäisyydet saattaa olla 600 kilometriä niin kuin laidasta toiseen, niin asiakas tai perhe ei välttämättä liiku, vaan että se ryhmä niitä asiantuntijoita, jotka on mietitty siellä OT-keskuksessa, niin liikkuu sitten sinne perheen ja asiakkaan luo. Mutta että nämä on sellaisia, joita jokainen OT-keskus ja jokainen alue pystyy suunnittelemaan keskenään sitten, että millä lailla tämä homma toimii. Ja tosiaan tänne viiteen yksikköön, eli OT-keskukseen sitten keskitetään vaativimmat ja harvoin tarvittavat palvelut, jotka sitten tosiaan suuntautuu koko yhteistyöalueelle. Samoin tutkimus- ja kehittämistoiminta, josta just äsken oli puhetta, niin se keskittyisi sinne OT-alueisiin, jossa pystytään katsomaan sitten, että mikä se alueen osaaminen on. Ja myös sitten tämä asia, joka on vielä vähän silleen niin kuin vaiheessa, on se, että on asioita, joita oikeasti kannattaisi keskittää Suomessa vielä harvempiin yksiköihin tai sillä lailla, että jos nimenomaan ajatellaan sitä TKI-toimintaa, niin joku näistä OT-keskuksista voisi tietyissä asioissa ottaa niin sanottuun vetovastuun, selvittää niitä kansainvälisiä trendejä ja mitä muualla tapahtuu, uusia teknologioita ja niin poispäin ja levittää sitä niin kuin, ja kouluttaa sitten ihmisiä eri puolilla Suomea. Näin tehdään myös erikoissairaanhoidossa, kun erikoissairaanhoitoa on jo keskitetty. Mutta että tosiaan niin tämä keskustelu ei pääty tähän, että rahoitus loppuu, vaan että tämä on niin kuin tavallaan semmoinen jatkuvan kehityksen alku koko Suomessa. Tässä on tätä tekstiä, joka tulee varmasti tämän päivän aikana muuten, mutta että me ollaan mietitty sitä siellä OT-työrukkasessa, että minkälaisia asioita on just näitä erityisjuttuja, joita pitäisi keskittää, jota nyt on jo olemassa. Että esimerkiksi nykyisin lasten oikeuspsykiatria on keskitetty 5 ERVA-alueelle, niin ollaan mietitty, että jos ne olisivat osa tätä OT-keskusten verkostorakennetta, miten koulukodit, jotka on, niitä on siis jokaisella näillä isolla alueella, niin voisiko ne olla siinä joko siellä OT-keskuksessa tai siis jollain lailla verkostoituneita siihen. Keskustelut on siitä vielä ihan auki, mutta että koulukodin asiakaskunta on sellaista, jotka tarvii nimenomaan siis sekä sosiaali- että terveydenhuollon palveluita paljon ja erilaisia yksilöityjä palveluita. Ja sitten lisäksi niin siellä on se opetuspuoli, joka on hyvin
erityistä. Ja jossa tosiaan siis ne yhteydet näiden toimijoiden kesken on tosi tärkeitä. Vaativimmat vammaispalvelut on sellaisia, jota kovasti on siellä Rukkasessa keskusteltu, ja Tuulikki on ollut siellä meillä mukanakin joissain näistä. Sitten on joitain eroja adoptiopalveluita. Nehän on tietysti yleisiä koko Suomessa, siis tavallisimmat asiat, mutta että siellä on joitain erityiskysymyksiä ja joitain asioita, jossa ongelmat on niin suuria, että ne ei niin kuin tavalliselle sosiaalityöntekijälle niin ihan joka päivä vastaan tulee. Ja yhdyspintana on varhaiskasvatus, koulu, oppilaitokset ja vaativa erityinen. Ja tosiaan nämä Valteri-koulut, sairaala- ja laitoskoulut, VIP-verkosto on siellä opetuspuolella, jotka on sitä yhdyspintaa. Ja tosiaan niin poliisi, oikeustoimi, rikosseuraamusvirasto, jos ajatellaan tällaisia alaikäisiä rikoksentekijöitä, niin tämä on ollut myös sellainen pieni ryhmä, jota ollaan ajateltu, että tässä olisi OT-keskuksille haasteita. Tämä on Marjo Maljan tekemä sellainen kuva siitä, että mitä kaikkea sinne OT-keskukseen oikeasti kuuluu. Sinne kuuluu tutkimus ja kehittäminen, sitten konsultaatio, asiantuntijapalvelut. Ja sitten myös mä pitäisin siis sitä niin kuin alueellista koulutusta tosi tärkeänä monissa asioissa. Ja se tietojen ylläpito, menetelmien levityksen tuki. Ja tosiaan niin jonkun verran se, että millä lailla palvelut liittyy siihen OT-keskukseen, niin se onkin sellainen asia, jota me ollaan kovasti tässä niin kuin mietitty. Ja se vaikuttaa siihen, että mikä on rakenne ja mikä on rahoitus. Ja tosiaan niin sitä siellä työrukkasessa niin keskusteltu, että onko se OT-rakenne, onko se keskus vai onko se verkosto. Ja siellä on esitetty ihan siis molemmista laidoista laitaan sitten erilaisia ehdotelmia siitä, että onko se löyhä rakenne, jossa on vain pieni porukka siellä itse keskuksessa ja tavallaan ne asiantuntijat siroteltuja eri paikkoja alueelle, vai että olisiko siinä ihan oikeasti jonkunlainen tällainen keskus, jonne kerätään sitä osaamista. Johtaminen on ihan selvästi, niin siinä tarvitaan verkostojohtamista, asiantuntijajohtamista ja siitä vähän myöhemmin vielä. Ja sitten rahoitus tällä hetkellä näissä eri muutamissa palveluissa on olemassa jo niin kuin rahoitusta, joka osittain tulee valtiolta, osittain tulee niin kuin tavallaan niistä palveluista itsestään. Ja tosiaan se tutkimus- ja kehittämisrahasto, niin sitähän tulee maakuntiin joka tapauksessa, mutta että se, että millä lailla se suunnataan sinne OT-keskukseen, niin on vielä vähän auki. Että se pitää ihan, siis meillä on kyllä ihan vahva näkemys siitä, että se pitää sanottaa selvästi, jotta se tulee niin kuin tukemaan sitä OT-keskusten tehtävää. Se, mikä tässä on siis semmoinen, jota odotetaan, joka on vielä tulossa, niin on se eduskunnan päätös ja minkälaisena järjestämislaki tulee ulos, minkälaisena valinnanvapauslaki tulee ulos ja tämä palveluntuottajalaki, että ne on ne kolme, joihin on tehty aika paljon muutoksia eduskuntakäsittelyn aikana ja tosiaan se, että millä lailla se kirjataan sinne tämä maakuntien rooli sinne järjestämislakiin, niin se vaikuttaa siihen, että millä lailla näitä rakenneratkaisuja myös tehdään. Ja yhteistyö niin kuin tavallaan siitä rakenteesta, niin yliopistojen kanssa ollaan jo keskusteltu, ja yliopistot on niin kuin tosi jollain lailla motivoituneita ja innoissaan niin kuin myös siihen kehittämistyöhön. No siitä, että mitä se rakenne sitten on, niin onko se virtuaalitoimisto vai onko se verkosto, niin siinä virtuaalitoimisto, siis lähtökohtahan on, että virtuaalitoimisto voisi olla semmoinen kevyt ja ketterä, jolloin niin kuin eri asiantuntijat voisivat niin kuin olla sijoitettunakin eri puolilla.
Mutta että se edellyttää myös toisaalta sitten sitä, että nämä asiantuntijat, että niille annetaan myös sellainen joustava rooli, jolloin ne pystyisivät myös sitten liikkumaan ja olemaan ketteriä. Sitten toinen, mitä me ollaan, niin kuin, mikä on siinä vähän semmoinen niin kuin vasta-argumentti, on se, että millä lailla sinne OT-keskukseen keskitetään toisaalta sitä tietorakennetta, millä lailla keskitetään palveluita, miten pystyttäisiin niin kuin toteuttamaan jotain sellaisia palveluita, jotka me nähdään, että nyt on jo olemassa ja niille on olemassa ihan selkeä tarve myös sitten semmoisille niin kuin ihan olemassa oleville jatkuville palveluille. Ja tämä TKI:n jollain lailla saaminen sinne OT-keskuksiin, niin jos pidetään sitä tärkeänä, niin millä lailla se saadaan niin kuin sinne keskitettyä sinne OT-keskuksiin, jos se on virtuaalirakenne. Se vaatii myös hyvin paljon niiltä ihmisiltä, jotka siellä keskuksessa on. Myös sitten tähän tulee myös sitten sellainen johtamisongelma, kuka oikeasti sitten niin kuin pystyy saamaan ne eri henkilöt toimimaan, jos meillä on monta työnantajaa, jos meillä on monta organisaatiota ja nimenomaan sille, että jos eri maakunnat tekee sitä asiaa vähän eri suuntaan. No sitten me ollaan mietitty sitten sellaista keskusrakennetta, sitä, että ne valtion nyt jo ne toiminnat, jotka on jo olemassa, että ne keskitettäisiin OT-keskukseen. Sekään ei ole ollenkaan yksinkertainen asia, koska nämä on aika eriytyneitä toimintoja, mistä mä puhuin jo näistä lasten oikeuspsykiatriasta, koulukodeista esimerkiksi, niin se ei ole ollenkaan yksinkertainen tai helppo juttu. Ja että millä lailla niin kuin, voidaanko pakottaa perustamaan joku hybridiyksikkö, tällainen yhteistoimintayksikkö, jossa olisi toiminnassa sosiaalipuolen ihmiset, terveydenhuollon ihmiset, kuka siellä on sitten se, joka tekee päätöksiä ja muuta. Että se vaatii ihan erillistä tai uutta lainsäädäntöä myös. Sitten kuitenkin tarvitaan sitä asiantuntijoiden ja toimintayksiköiden verkostoa. Me ollaan sitä mietitty näitä molempia ja sitten tai siis näissä työrukkasissa niin varmasti vielä tästä keskustellaan. On olemassa myös kolmas vaihtoehto. Sitä ei tähän dioihin nyt saa, mutta että ne saadaan sinne lähetettyä tai sinne teidän nettialustalle, niin siellä on vähän myös kirjoitettu tätä vähän enemmänkin auki. Me ollaan pohdittu sitä, että voitaisiinko tähän myös rakentaa sellainen rakenne, että valtiolta tulisi niin kuin ikään kuin semmoinen perustamispotti muutamaan ekavuoteen, ainakin siihen asti, kun maakunnat ja yhteistyöalueet pystyy niin kuin jollain lailla rakentumaan itse. Ja se on yksi sellainen, johon ainakin ollaan saatu vähän vihreää valoa, että selvitetään kuitenkin sitä, että onko tämmöinen mahdollista. Se ainakin ratkaisi sen tämän hetken ongelmatilanteen, että se sote, tämä rakenneuudistus on viivästynyt niin paljon, että meillä ei pari vuoteen ole olemassa niitä kokonaisuuksia, jolle tätä rakennetaan. No sitten johtamisen näkökulma. Johtaminenhan liittyy olennaisesti rakenteeseen. Varsinais-Suomen OT on hahmottanut siitä. On siellä seuraavissa työrukkasissa vielä keskustellaan ja se tulee sinne meidän lopulliseen raporttiin, mutta että siellä on niin kuin hahmotettu sitä, että mitä siihen johtamiseen tarvitaan, mitkä on niitä toisaalta siellä OT:n perus niin kuin ajatuksissa ja päämäärissä, mitkä on siellä periaatteissa. Me ollaan nähty kuitenkin avoimuus, dialogisuus, vuorovaikutteisuus hyvin tärkeinä asioina sekä siellä itse OT-keskuksien sisällä että myös sitten niin kuin suhteessa maakuntiin. Osallisuus, vaikuttamismahdollisuudet ja sitten sen näkökulmien diversiteetin, sen niin kuin näkökulmien eroavaisuuden hyödyntäminen, luottamus, siis arvostus,
ja jatkuva kehittyminen. Ja millä lailla se sitten niin kuin saadaan sinne konkretiaan, niin tämä on vielä siis vaiheessa, mutta että Varsinais-Suomi on sitä valmistelemassa ja myös tekemässä niitä johtamisen kriteereitä, johtamisen rakenteita ja arviointia. Ja siinä on ihan odotettavissa paljon hyviä asioita vielä. Mutta että tässä oli mun, ja Nanna varmaan jatkaa sitä, että mitä täällä paikallisesti on mietitty. Kiitos paljon. Mielenkiintoista.